päässä Saaresta kohti. Ja Mankonen nappaa kärkipaikka, sitten Matintupa kakkoseksi, Seppo Kovalainen kolmas, Sami Erkkilä neljäs. Erkkilä sukeltaa heti Kovalaisen rinnalle, menee ohi, Ylinen nousee viidenneksi. Ja näinkö sieltä nyt nappaa Matintupa jo kärkipaikan takaisin, sitten Mankonen, Erkkilä, Kovalainen, Ylinen ja ketähän muuta, vaikka ketä. Mutta näin se meni. Mankonen saa loistavan startin, pääsi tuonne ensimmäiseen kurviin, pääsi siitä Matintupan ohi, mutta ei anna Matintupa armoa. Nyt mennään sinne Palmasin jarruun, sitten Matintupa, Mankonen, Erkkilä, Kovalainen, Ylinen. Ainakin jos täältä kaukaa katselee, olisiko Haara Hiltunen vielä sitten siellä näistä räiskeistä mukana, miksei olisi. En ole ihan varma, mutta ainakin Ylinen tulee kuin viittaa piru siihen ja jarruttaa sitten Kovalaisen rinnalle, mutta ei pääse kyllä ohi. Ei pääse vielä ohi. Nyt on Erkkilä meni Mankosesta ohi. Matintupa, Erkkilä, Mankonen, Kovalainen, Ylinen. Ja eikö se ole Haara Hiltusen tötterö siellä, joka keikkuu sitten tuossa paikalla. Matintupa, Erkkilä, Mankonen, Kovalainen, Ylinen on